Niin iltaa munkin puolesta. Olen siis Linnea Karlsson, lasten- ja nuorisopsykiatri ja erikoislääkäri. Ja TYKSiin liityn sillä lailla, että olen lastenpsykiatrialla apulaisylilääkärinä eniten varmaan mukana siellä lastenpsykiatrian osaston toiminnassa ollut tässä viime vuodet. Ja sitten yliopiston puolella opetan minäkin näitä lääkäriksi valmistuvia ja sitten sellaisia valmiita lääkäreitä, jotka on erikoistumassa lastenpsykiatriaan. Ja hammaslääkäreillekin on jonkun verran lastenpsykiatrian opetusta. Tällä hetkellä mun päätyä itse asiassa on ihan tutkimustyössä, että teen tämmöistä stressin aivovaikutuksiin liittyvää tutkimusta, mihin tämä esitys ei nyt ihan niin kuin suoraan liitty, mutta vähän läheltä liippaa kuitenkin. Otsikossa oli lasten ja nuorten masennus. Mä painotan tätä lasten masennusta nyt sen takia, että tässä oli aikaisemmin vastaava tilaisuus, joka oli nuorisopsykiatriaan liittyvä, ja siltä varoitettiin, että jos täällä on samaa yleisöä, niin ei tule ihan täysin toistoa, mutta oikeasti nämä asiat kyllä menee sitten aika lailla limittäin ja lomittain myös niin, että ei ole ihan hirveän iso eroa sitten kuitenkaan niillä asioilla, eli tulee molempia ikäryhmiä käsiteltyä. Ihan alkuun tämmöinen, jota tässä on jo monessa yhteydessä vähän sivuttukin, mutta haluan vielä täsmentää tätä, että usein kysytään sitä, että no mikä nyt sitten on normaalia, mistä mä tiedän, että onko tällä väliä tällä asialla, jota itsessään tai kaverissaan tai lapsissaan tai oppilaissaan tai lähiympäristössä huomannut. Ja masennus on sen takia, siksi mä otin tämän tähän erikseen, koska masennus on sillä lailla hankala, vähän niin kuin nämä ahdistusoireetkin, että niistä voi olla ulkopuolisen kauhean vaikea lapsen puolesta tietää, koska ne usein esiintyy, tai siinä on paljon sellaista, mikä näkyy ja tuntuu ajatuksissa ja kropassa, ja ei, kaikki ollenkaan ei näy sillä lailla niin kuin päälle päin. Toisaalta mitä pienemmästä lapsesta on kyse, sitä varmemmin erilaiset voimakkaat tunnetilat, niin positiiviset kuin negatiivisetkin näkyy lapsen käyttäytymisessä ja fyysisessä olemuksessa. Et sillä lailla jotain yleensä näkyy päälle päin, mutta nimenomaan semmoiset niin kuin masennuksen tyyppioireet, eli esimerkiksi masentunut mieliala, josta vähän myöhemmin lisää, niin ei välttämättä näy päälle päin. Sen takia kannattaa miettiä, että mikä on semmoinen niin kuin NS-helppo tapa miettiä sitä, että mikä on, onko tämä nyt jotain, johon pitäisi kiinnittää huomioon vai ei. Semmoinen niin kuin selkeä mittari on se lapsen nuoren toimintakyky. Ja jos miettii sitä, että okei, lapsi on vaikuttanut ehkä alavireiseltä tai tavallista kiukkuisemmalta, niin onko tämä nyt semmoinen, mistä pitää huolestua, niin miettii sitä toimintakykyä. Eli pärjääkö se lapsi siinä arjessa, onko siinä muutosta siinä arjessa selviytymisestä. Ja suurin osa lapsista ei kuitenkaan sit kärsi sellaisista toimintakykyä haittaavista oireista, vaikka erilaiset ohimenevät mielialan laskut tai huonot tuulet tai kiukunpuuskat on siis todella, todella yleisiä, kun ihmisiä ollaan eikä robotteja. Eli siinä vaiheessa, kun tunne-elämä pysähtyy niin, että se ei tuota minkäännäköisiä psyykkisiä oireita, niin tilanne silloin se vasta onkin huolestuttava. Mutta oleellinen asia on se, että liittyykö siihen oireeseen toimintakyvyn lasku. Tieto on lisääntynyt sillä lailla, että aikaisemmin ehkä ajateltiin niin, että lapset on sillä lailla joustavia ja tavallaan aika korjaa. Mutta nyt tiedetään, että jos varhain alkaa esimerkiksi mielialahäiriö, niin se tuppaa olemaan vakavampi helposti kulultaan ja ennusteltaan kuin sitten semmoinen häiriö, joka alkaa vasta aikuisiellä. Tämän tarkoitus ei ole nyt lisätä ahdistusta, vaan painottaa sitä, että on tärkeää tunnistaa ja rohkeasti ajoissa hakea apua näihin asioihin, koska masennus muiden lastenpsykiatristen häiriöiden ohella kuuluu niihin asioihin, joita voidaan hoitaa. Joo, eli tämä varhaisen tunnistamisen merkitys on nyt se, minkä mä haluaisin tässä nostaa esiin ja sitä ikään kuin perustellakseni, niin kerron sen, että nämä varhain alkavat masennustilat on ihan vakavasti otettava juttu. No mikä sitten on sitä normaalia toimintakykyä ja mistä sen sitten tietää tosiaan, että milloin kannattaa niin kuin huolestua, niin vaikka siitä niin kuin mielialan laskusta.
Ja tuossa oli, kun Hanna viittasi siihen, että lääkärikoululaisilta kysytään aina, että no mitä ne nyt tekee ne vauvat, että missä ne vois näkyä ne oireet, niin se kannattaa miettiä aika sellainen käytännönläheisesti, että mitä nyt ihminen, lapsi, nuori tekee, missä se voisi näkyä se toimintakykyasia. Ja aika paljon se menee sen mukana, että miten huolehtii itsestään, omista asioistaan, sillä lailla kun ikätasoon kuuluu. Ja sitten toinen tärkeä elementti on nämä ihmissuhteet. Suhteet samanikäisiin ja suhteet aikuisiin. Välillä musta tuntuu, että suomalaisessa kulttuurissa jotenkin se ikätaso vähän niin kuin unohtuu, että esimerkiksi yksivuotiaan lapsen ei ole tarkoitus leikkiä itsenäisesti yksin ilman aikuisen seuraa tuntikausia tai edes minuuttikausia ihan kauhean kauan. Ja ekaluokkalaisen ikätasoa ei välttämättä kuvasta se, että pärjää tunteja koulun jälkeen yksin kotona. Eli semmoinen, ihmisen aivot kypsyy 20-25 vuoden kuluessa vasta siihen aikuiseen muottiinsa. Eli todella pitkä kasvuaika ja ihmisen lapset on kauhean kauan niin kuin sillä lailla pieniä, että tarvii aikuisilta sitä apua. Ja semmoinen reippaus, että jo 5-vuotiaana selviytyy itsenäisesti lämmittämällä mikroaterioita, niin ei ole ikätasoa. Eli saa tarvita aikuisten apua ja saa tarvita niin kuin semmoista muilta sitä tukea ja apua ja seuraa. Eihän aikuisetkaan viihdy välttämättä itsekseen aina ihan kauhean kauan. Toimintakyvyn mittari voisi olla niin kuin koulunkäynti tai leikkitaidot, riippuu tietty lapsen iästä, mutta joku semmoinen, niin kuin, ikään kuin, että sen arjen pitäisi niin kuin rullata ja sujua. Oleellista on se, että onko siinä muutosta aikaisempaan. Masennus esimerkiksi tyypillisesti voi vaikuttaa keskittymiskykyyn, uneen, semmoiseen aloitekykyyn, vai eteneekö se lapsi ikään kuin omalla käyrällään, että on monenlaisia oppijoita ja monenlaisia temperamentteja ja aika monella tavalla tätä elämää voi elää, mutta kysymys jotenkin siitä, että onko se lapsi muuttunut tai onko se toimintakyky muuttunut suhteessa aikaisempaan, niin se on usein se tavallinen. Ja ihmisten kanssa pitäisi jotenkin tulla toimeen ja ihmisiltä pitäisi pystyä hakemaan apua ja turvaa silloin, jos on iso hätä. Tutkimusten mukaan ne lapset, joilla on semmoinen hankalampi, haastavampi temperamentti, eli tarkoittaa siis sitä, että heitä on ehkä vähän vaikeampi lukea ja se rytmisyys juuri heiltä itseltään löytyy vähän vaikeammin, he tarvitsevat enemmän niin kuin aikuisilta sitä säätelyapua juuri, mihin Annakin tuossa viittasi, niin he myös niin kuin hyötyy siitä. Ja tavallaan se muilta ihmisiltä tuleva säätelyapu on näissä masennusasioissa tosi tärkeä, siitä kohta vähän lisää. Ja tosiaan vielä se, että mikä on niin kuin 5-vuotiaalle normaalia, niin se ei välttämättä 15-vuotiaalle enää ole, mutta jotenkin se, että muistaisi sen, että se semmoinen niin kuin yksin pärjääminen ei ole välttämättä se ihanne aina, tai ei pitäisi olla se ihanne. Mä korostan tätä yksin pärjäämistä sen takia, koska masennus usein liittyy semmoiseen tilanteeseen, jossa se lapsi tai nuori jää niin kuin liian yksin. Että se kerta kaikkiaan se kantokyky niin kuin ylittyy ja sietokyky ylittyy. Ja sitten se tapa tukea sitä säätelyä on muilta ihmisiltä tuleva apu ja tuki. Usein ihan tosi konkreettinen apu ja tuki. No sitten tästä diagnostiikasta. Mä siis erikoissairaanhoidossa yliopistosairaalan osastolla ihan käytän tätä toimintakykymittaria diagnostiikassa kovasti, kun mä koitan miettiä, että kuin kiireellinen, kuin vaikea tilanne, mistä kaikesta on kyse. Että se on ihan semmoista niin kuin käypää tavaraa siinä diagnostiikassa, se toimintakykyarvio. Mutta sitten toki erikoissairaanhoidossa ja kouluterveydenhuollossakin, se arvio menee sillä tavalla, että kerätään tietoa monelta eri taholta. Lapsi itse ei välttämättä pysty kertomaan, ei osaa, ei ymmärrä, mistä on kyse, koska masennus on siitä hankala, että se huijaa ajattelemaan. Siis masennuksen oire, vähän niin kuin vaikka tulehdussairaudessa oire on vaikka kuume, niin masennuksen yksi oire on se, että luulee olevansa tyhmä ja luulee, että kaikki on omaa vikaa. Eli ajatukset, se on niin kuin hankala homma, kun ne ajatukset on osa sitä tautia ja ne muuttuneet ajatukset saa luulemaan, että tämä on kaikki mun syytä ja mä vaan oon tämmöinen tyhmä ja epäonnistunut. Eikä siitä on vaikea erottaa lapsen tai nuoren varsinkaan
ei aikuisenkaan aina helppoa niin erottaa, että onkin nyt joku juttu, mihin pitäisi hakea niin kuin lääketieteellistä apua. Niin se vaatii usein pienen tietopaketin siihen kylkeen. Ja lapsi pitää aina myös itse haastatella tai jollain lailla pystyä myös tutkimaan just sen takia, koska masennukseen liittyy se myös, siinä on paljon semmoisia lapsen omaa kokemusta ja omia ajatuksia, joista muut ei välttämättä ole lainkaan tietoisia. Sitten on monenlaisia niin kuin menetelmiä, mitä voidaan käyttää. Laboratorio- ja kuvantamistutkimuksista ei voi tehdä niin kuin masennusdiagnoosia, mutta ne voi olla apuna pois sulkemassa esimerkiksi just tämmöisiä somaattisia sairauksia lähinnä niitä itse asiassa. Aina pitäisi kiinnittää huomiota siihen kokonaisuuteen ja myös koko perheen tilanteeseen. Eli hetken päästä vielä pari sanaa siitä, kuinka masennus tyypillisesti on semmoinen sairaus, joka liittyy hyvin vahvasti siihen niin kuin lapsen ja nuoren kokonaiselämän tilanteeseen, siihen, että kuinka paljon, missä määrin löytyy erilaisia suojaavia tekijöitä ja mikä on sitten taas, niin kuin, mistä tulee tavallaan tämmöisiä riskitekijöitä. Ja ne usein tulee sekä hyvässä että pahassa niistä muista ihmisistä ja ihmissuhteista ja se, että millaista kohtelua saa osakseen ja kuinka paljon semmoista niin kuin suojaavaa siinä ihmissuhdeverkostossa, niin se on tosi keskeinen asia. Ja sitten vanhempien voimavaroihin pitää kiinnittää erityistä huomiota. Mä usein huomaan ajattelevani, että jotenkin, tai että se on vanhemmalle kauhean surullinen paikka ja raskas paikka, jos saa kuulla, että lapsella on mielenterveyden häiriö, vaikka masennus. Masentuneen ihmisen kanssa ei ole hirveän helppo elää, on se perheenjäsen sitten lapsi tai aikuinen. Ja se suru ja tuska ja huoli, mikä tulee siitä, kun huomaa, että se oma lapsi on muuttunut erilaiseksi, masennus muuttaa ihmistä sillä hetkellä, kun on se sairaus. Siitähän siis voi parantua ja se on sitten taas se ihminen palautuu sinänsä ennalleen, mutta se tunne, kun se toinen ihminen niin kuin loittonee jotenkin ja se lapsi ei yhtäkkiä enää pystykään ehkä puhumaan sillä lailla, kun on aikaisemmin ehkä osaa itsekään kertoa, mistä on kyse, toimintakyky on alempi, niin se on se koko perheen tukeminen ja se myös se vanhempien niin kuin stressin hahmottaminen siinä tilanteessa on aika tärkeää. Ja jos lapsi sairastuu johonkin somaattiseen sairauteen, niin helpommin musta tuntuu, että meidän maailmassa jotenkin automaattisesti järjestyy se tuki ja empatia tavallaan sille, että miten raskasta sillä vanhemmalla täytyy olla. Mutta sitten jos miettii sitä, että lapsi sairastuu masennukseen, niin jotenkin se ei niinku yhtä herkästi tunnu mun mielestä järjestyvän se tuki tai se ajatus niinku sille, että se on niinku sille perheelle kauhean niinku surullinen ja raskas tilanne sillä hetkellä. Masennus myös periytyy, tai masennusriski periytyy niin, että huonolla tuurilla käy niin, että samassa perheessä on useampia perheenjäseniä, joilla on ainakin alttius siihen masennukseen, ja se on myös sitten yksi osa sitä kokonaisuutta. Diagnostiikasta vielä sen verran, että pienemmillä lapsilla ei läheskään aina päästä, eikä ole tarkoituskaan päästä tämmöisiin niin kuin oirediagnooseihin, vaan kuvataan sellaisia erilaisia piirteitä siinä lapsen kehityksessä ja tilanteessa, sekä niitä niin kuin kehityksen riskitekijöitä ja suojatekijöitä, ja se oikeastaan tarkentuu sitten vasta seurannassa, että mistä on kyse. Joka tapauksessa diagnostiikan tarkoitus ei ole leimata lasta, diagnostiikan tarkoitus ei ole määritellä, että tämä tyyppi tässä nyt on tällainen, se ei kuvaa sitä henkilön niin kuin persoonaa eikä merkitystä perheenjäsenenä eikä missään muuallakaan, vaan sen tarkoitus on jäsentää sitä hoidon ja kuntoutuksen suunnittelua ja auttaa myös sitä lasta itseään ja perhettä ymmärtämään, että mistä tässä on niin kuin kyse. Eli että jos lääkärinä pystyy sanomaan, että hei, mä tiedän, mistä on kyse ja mä tiedän, miten tätä kuuluu hoitaa, niin jotenkin mä ajattelen, että se on niin kuin helpottava tilanne. Ja se sitten kertoo sen pienen palan siitä sen hetkisestä todellisuudesta, mutta ei ole niin kuin ei ole mikään sen niin kuin isompi juttu ikään kuin. Ja lapsi usein itse, varsinkin siis kouluikäiset lapset, kun he saa kuulla diagnoosista, niin hehän on usein niin kuin helpottuneita just sen takia, kun ne ajatukset on muuttunut niin kummallisiksi ja se olo on aika tukala. Ja jos he saa sen niin kuin nimen sille, että tämmöisestä asiasta on kyse, niin se voi jo sinänsä olla sit myös sitä itsetuntoa kohottava tekijä. Ihan pikaseen tämmöinen kuva hässäkkä
tai osa siitä. Eli tämä kuva kuvaa niin kuin masennuksen riskitekijöitä ja suojatekijöitä. Niin kuin tämmöisen stressin säätelyn näkökulmasta tavallaan. Eli on erilaisia riskitekijöitä, niitä on pitkä lista, mä en kaikkia nyt tässä luettele, mutta muun muassa tämä just tämä perimä. Tietyt temperamenttityylit, temperamentti on aika itse asiassa biologisesti niin kuin pohjautuva, niin liittyy masennusriskiin. Ja on monenlaisia muita tekijöitä, joista rakentuu semmoinen yksilöllinen sietokyky. Ja nyt sitten se, että mitä elämässä sattuu ja tapahtuu, millaista sosiaalista tukea ne ihmissuhteet siihen tuottaa, millaiset ne varhaisvaiheen hoivakokemukset on ollut, miten esimerkiksi koulussa tai päiväkodissa se lauma, ihmislauma, aikuisjohtoinen ihmislauma tai ryhmä toimii niin, että oppii niitä erilaisia sosiaalisia taitoja, hallintakeinoja, niin kaikki tämä vaikuttaa sitten siihen, että millainen se yksilöllinen niin kuin ikään kuin sietokyky ja haavoittuvuus on. Stressi tai erilaiset elämäntapahtumat kuuluu elämään, mutta sitten masennusriskiin tyypillisesti vaikuttaa sellaiset elämäntapahtumat, jotka ihminen kokee kuormittaviksi, raskaiksi, vaikeiksi. Ja erityisesti erilaiset menetykset on sellaisia elämäntapahtumia, jotka voi laukaista sitä masennusta, varsinkin jos on muita riskitekijöitä. Ja silloin tavallaan se suojaavien tekijöiden merkitys on suuri, eli sen niin kuin, lähinnä ihmissuhteiden, erilaisten ihmissuhteiden kautta tuleva sosiaalinen tuki ja apu ja niiden ikään kuin hallintakeinojen opettaminen myös. Hoitoon hakeutuminen on lähes aina riippuvainen aikuisista, eli se on todella tärkeää, että aikuinen on se, joka ottaa kopin. Tutkimusten mukaan ne nuoret esimerkiksi, jotka vain kavereille kertoo näistä oloistaansa, eivät saa asianmukaista ammatillista apua. Pitäisi olla palveluja, joissa on mahdollisimman matala kynnys, alhainen leimautumisen pelko ja sen takia juuri tämä, että kuka tahansa terveydenhuoltoalan ammattilainen on itse asiassa velvollinen niin kuin tarttumaan tähän asiaan, jos se tulee esiin jossain muussa yhteydessä. Kouluterveydenhuolto ja neuvola on toki niitä paikkoja, jossa niin kuin koko ikäluokka käy, mutta niitä voi olla aika harvoin niitä kontakteja automaattisesti, että sen takia esimerkiksi semmoinen, että kouluterveydenhoitaja olisi läsnä koululla mahdollisimman paljon, niin että sinne olisi helppo mennä, olisi tosi tärkeä tämmöinen rakenteellinen asia. Lasten ja nuorten toiminnalle ylipäänsä aika tyypillistä, että hoitoon hakeudutaan aika eri tahoille, ja sen takia kannattaa vaatia mun mielestä sellaista, että kun jos siinä rupeaa olemaan kauheasti porukkaa siinä verkostossa, että jollain olisi se kokonaisvastuu. Joku tietäisi sen perheen asiat, joku tietäisi kuka käyttää ja mitä palveluja, ja tarpeen tulee itse asiassa jopa ehkä karsisi niitä pois, mutta et se jo auttaa tutkimusten mukaan ihmisten, potilaiden, asiakkaiden stressin sietoa, että siellä on se vastuunkantajataho niin kuin nimettynä. Se on jo semmoinen niin kuin hyvinvointia tuottava tekijä. Eli masennuksen niin kuin riski- ja suojatekijät on näistä ihmisistä ja hoivasta kiinni, ja vaikka tässä nyt on tämmöinen pieni vauva tai pieni leijonanpentu emonsa ja äitinsä kanssa, niin tavallaan tämä elementti ei häviä mihinkään, vaikka me oltaisiin kuin vanhoja, että tässä ihmisten välisessä toiminnassa tässä sekä masennuksen sairastumisalttiudessa että sitten toisaalta sen korjaamisessa on kyse. Nyt mä huomaan itse asiassa, että mä olin laittanut nämä diat sillä lailla väärään järjestykseen, että nämä oireet tuli täällä vasta nyt. Mutta oikeastaan tämä on ihan ok siinä mielessä, että se tavallaan se ajattelumalli, että mikä sitä masennusta, mikä sieltä suojaa ja mikä voi niin kuin aiheuttaa niitä riskejä, niin se on oikeastaan semmoinen, joka pätee moneen muuhunkin häiriöön kuin näihin mieliala-asioihin. Ja siinä mielessä sen ajattelun esiin tuominen ekaksi niin on ehkä sittenkin ihan ok. Mutta että nämä masennusoireet sinänsä ei lapsilla ja nuorilla eroa mitenkään aikuisten oireista. Ja diagnoosikriteeritkin on ihan samat. Eli ydinoireita on nämä mielialan lasku, mielenkiinnon menetys ja tämmöinen aloitekyvyn lasku. Se vaan, että miten ne näyttäytyy sitten ja miten ne tulee esiin siinä arjessa, niin se tietty vähän vaihtelee. Ja nyt sitten sitä toimintakykyä kannattaa just niin kuin miettiä. Masennussairautta, häiriöä ei ole se, että
koululainen ohimenevästi maanantai-aamuna on alakuloinen, kun viikonloppu ohi on pakko lähteä kouluun, jos hän kuitenkin lähtee sinne kouluun. Tai se, että lapsi menettää mielenkiinnon johonkin harrastukseen, vanhaan harrastukseen, ei automaattisesti tarkoita sitä, että kyseessä on masennus, vaan kyse on aina siitä, että aiheuttaako nämä oireet toimintakyvyn lasku. Mutta nämä on myös siis sellaisia merkkejä, joiden kanssa joihin on hyvä kiinnittää huomiota. Eli semmoinen alakuloinen, totinen, kärttyinen olemus, mikä ei huvita, mikä ei kiinnosta. Masentuneen kouluikäisen lapsen klassinen lausahdus on, että kukaan ei tykkää musta, kukaan ei välitä, kun sä et kuitenkaan välitä. Ja se on sellainen tosi totisella naamalla sanottu. Se on aika semmoinen tyyppi kommentti. No sitten on muita oireita kuin nämä ydinoireet. Nämä on aikuisten masennuksesta ihan tuttuja, eli nämä keskittymisvaikeudet, univaikeudet, väsymys, ruokahalun muutokset ja niille. Toi viimeinen, eli nämä itsetuhoisuuteen liittyvät oireet, on valitettavasti se, joka tekee masennuksesta hyvin vakavan taudin silloin, kun se on vakavaa. Ja myös lapsilla ja nuorilla voi esiintyä itsetuhoisuutta ja tämmöisiä kuoleman toiveita. Toki niin, että mitä pienempi lapsi, sitä enemmän se on semmoista sattumanvarasta mieleen niin kuin putkahtelua, eikä edes välttämättä ymmärrä kauhean hyvin, mitä se kuolema tarkoittaa. Mutta sitten, mitä vanhemmasta lapsesta on kyse, niin sitä ikään kuin valitettavasti paremmaksi se suunnittelu ja ajattelu voi niin kuin tulla. Ja se kyllä kuuluu siihen masennuksen arviointiin aina, sen miettiminen, että se on vaikeasteisen masennuksen merkki, että mieleen tulee niitä kuolemantoiveita ja itsetuhoisia ajatuksia. Ja mä usein lapsille itselleen selitän tätä niin, että tämä on vähän niin kuin sellainen kuumemittari, että jos on 39 astetta kuumetta, niin silloin on aika kova kuume, tai 40 astetta kuumetta, niin se on aika kova kuume. Niin tässä masennustaudissa se menee niin, että jos on paljon näitä tämmöisiä kuolemantoiveita tai itsetuhoisia ajatuksia, niin sitten on niin kuin aika kova kuume. Ja sitten ne häviää ne ajatukset, kun se kuume laskee ja se pöpö sieltä kropasta häviää. Ne nimittäin häviää ne ajatukset sitten, kun se masennus paranee. No sitten tavallaan se, miten se elävässä elämässä sitten näkyy, noilla niitä diagnoosikirjasta olevia oireita, niin tosiaan tämä, mitä tässä on edellisissäkin esityksissä tullut esiin, minkä mä haluan kyllä myös korostaa, on se, että semmoinen niin kuin häiriökäyttäytyvä, huonosti käyttäytyvä, kärttyinen, kiukkunen, aggressiivinen lapsi voi olla masentunut. Voi olla myös paljon muutakin, mutta se pitäisi aina käydä mielessä, että se ei ole niin kuin automaattisesti jotain. Yksi itäsuomalainen kollega on muun muassa sanonut, että kaikki ei ole ADHD:tä, mikä kiitää. Että pienen lapsen aivot ei pysty hallitsemaan voimakkaita tunnetiloja, ahdistusta, masennusta. Ja jos on hankala olo, niin se kroppa heiluu ja huojuu. Että se ei niin kuin pysy penkissä silloin sen takapuoli. Ja tavalliseen ADHD esimerkiksi ei kuulu huonotuulisuus ja aggressiivisuus, eikä muihin kohdistuva vihamielisyys, eikä väkivaltainen käyttäytyminen, eikä itsetuhoiset ajatukset tai mitään tämmöistä. Että se pitäisi aina pitää mielessä, että semmoisen huonon käyttäytymisen, häiriökäyttäytymisen, levottomuuden takana voi olla melkein mitä tahansa. Se on vähän sama kuin tuohon lasten ensiapuun tullaan kuumeen kanssa. Siis kuumepotilas, niin siellä lääkäri ei siitä tiedä vielä yhtään mitään, että mikä tätä lasta vaivaa. Niin meillä on ihan sama, että jos tulosyy on levottomuus tai ylivilkkaus tai aggressiivinen käyttäytyminen, niin me ei vielä siitä tiedetä, että mikä tämä on. Ja nämä pitäisi pitää mielessä. Ja tämä on sen takia tärkeää näiden lasten ja nuorten itsensä kannalta, että olisi säilyissä ymmärrys siitä, että siinä on joku idea, siinä on joku syy, miksi he käyttäytyy esimerkiksi huonosti, tai miksi he häiriö käyttäytyy, tai miksi se impulssikontrolli pettää. Ja tosi tosi usein on sillain, että lastenpsykiatrialle se lähete, kun tulee, niin siitä saa mielikuvan semmoisesta raavaasta karpaasista, joka tulee raamit kaulassa ja koko kylä pelkää. Ja siinä mielessä on helppo ymmärtää, mistä se läheteteksti on syntynyt, että on ollutkin pelottavia ja hankalia tilanteita, mutta sitten kun se tulee sinne meille osastolle, niin siinä on semmoinen pieni surullinen, usein aika itkunen poika, jolle saa ihan hyvin lukea iltasatua ja sitten se vielä pyytää, että jos voisi vaikka silittää ennen kuin nukahtaa. Niin se jotenkin se idea ja ymmärrys siitä, että mikä tässä on, koska se laukaisee sit niitä jumeja myös siinä lapsen käyttäytymisessä, kun hän huomaa, että joku näkee tämän käyttäytymisen taakse.
että jos hänellä olisi muu vaihtoehto, niin hän varmaan sen huono-olonsa purkaisi jotenkin toisin, mutta kun ei ole, niin sitten siitä tulee semmoista häröilyä, joka sitten, jos se menee siihen, että ikään kuin ruvetaan vaan sitä käyttäytymistä rankaisemaan, niin se on hankala homma. Eli masennus tekee niin kuin hankalaa oloa ja se näkyy hankalana käyttäytymisenä. Nämä fyysiset vaivat on tullutkin tässä jo esiin, että se on tosi, tosi tavallista. Ja sitten mitä vanhempi lapsi, niin sitä enemmän se on tämmöistä aikuistyyppistä masennusta, joka näkyy sitten myös, tai oirekuva, joka näkyy sitten myös tietty tänä työkyvyn laskuna, eli koulusuoriutumisen vaikeuksena ja niin edelleen. No, loppuun vielä sitten, mitä sitten voi tehdä. Eli se, mitä kaikki voi tehdä, on se, että ajattelee niin kuin sitä, jos jäi jotain mieleen siitä oranssipunaisesta häkkyrästä, niin niitä stressitekijöitä ja suojaavia tekijöitä. Ne on kauhean yksilöllisiä. Se, minkä joku lapsi kokee niin kuin voimakkaasti itseään kuormittamaksi, ei haittaa toista ja päinvastoin. Eli se täytyy aina hakea sen tyypin omasta elämästä se, että mikä on se, mikä sua rassaa kaikista eniten. Tai vanhempia, mikä rasittaa. Ja tavallaan lähtee lievittämään, niin kuin koittaa tehdä niille, ne voi olla aika pragmaattisiakin asioita, tai esimerkiksi käytännöllisiä asioita, mitä siinä arjessa voisi tehdä, mutta se idea menee niin, että stressi alas ja sitten nämä suojaavat tekijät ylös. Ja näissä suojaavissa tekijöissä on aika merkittävässä roolissa on vanhempien oman tilanteen hoitaminen. Eli tutkimusten mukaan esimerkiksi, jos vanhemmalla on depressio itsellään, niin sen vanhemman masennuksen onnistunut hoito voi ainoana toimenpiteenä riittää korjaamaan sen lapsen masennuksen. Eli ei aina, mutta näinkin voi olla. Eli se vanhemman oman mielenterveyden hoitaminen on parasta, mitä se vanhempi voi niin kuin ikään kuin sen lapsensa hyväksi tehdä. Tosi usein vanhemmat kysyykin, että no mitä mä voin niin kuin tehdä. Niin se oman terveydentilan hoitaminen on tosi, tosi tärkeää ja arvokas asia. Ja sitten tietysti tämä meidän palvelujärjestelmä täytyy vielä olla sellaisessa mallissa, että me saadaan nämä vanhemmat hyvin, hyvin hoitoon. Ja sanoisin, että siinä on esimerkiksi kyllä Tyksin alueella nyt edistytty paljon tämän vuoden puolella, että näitä perheitä ruvetaan näkemään kokonaisuutena. Se toimintakyvyn seuranta on tosi tärkeää siinä hoidon seurannassakin. Ja siinä hoidossa semmoinen aktiivinen toimintakykyä tukeva linja, että mietitään sitä toimintakykyä, koska siis se, että asioita vaan miettii. Se miettiminen ja puhuminen on tosi tärkeää, mutta sen lisäksi täytyisi myös niinku aktivoida sitä kroppaa ja niitä aivoja, mutta myös sitten huomioida masennuksessa se levon tarve. Eli silloin, kun aivot on jumissa masennuksen takia, niin niiden täytyy myös saada levätä. Ja se ei niinku auta myöskään sit semmoinen niinku kohtuuton puskeminen ja vaatiminen, vaan siitä täytyy niinku miettiä, että mihin tarvii nyt huilia. Aikuisetkin pääsee sairaslomalle masennuksen takia, jos on semmoinen tarve. Psykoterapioista on erittäin hyvää tutkimusnäyttöä. Käytännössä saatavuuden ongelmat on merkittävät. Ja nämä psykososiaaliset hoidot, mukaan lukien nämä arjen tukitoimet, että sitten nämä varsinaiset psykoterapiat, niin ne pitäisi olla lasten ja nuorten masennuksen niin kuin ensisijainen hoito, niin että siinä huomioidaan myös koko perhe. Tämä on tämä teoria ja paikoin myös käytäntö, mutta tässä on paljon kehittämisen varaa, että ne oikeasti olisi kaikkien saatavilla tasa-arvoisesti. Lääkehoidolla on paikkansa erityisesti nuorten depressiossa, vaikeissa tilanteissa, mutta vaikka olisi niin kuin mikä tämmöinen ikään kuin täsmähoito, niin silti tavallaan se kokonaiselämän tilanteen miettiminen on just masennuksessa erityisen tärkeää. Tämä viimeinen kuva on tässä sen takia, että aikoinaan Briteissä julkaistiin tutkimus, jossa aikuisten lievää masennusta hoidettiin niin, että ne ui 10 kertaa delfiinialtaassa delfiinien kerran. Ja lapsilla on myös tutkittu esimerkiksi eläinavustajia, psykoterapioita ja muuta. Pointti oikeastaan se, että sellaiset asiat, jotka tarjoaa niille masentuneille aivoille mahdollisuuden lepoon, rentoutumiseen ja mielihyvän kokemiseen, niin ilmeisesti on ne, jotka tuottaa sitä tehoa myös siinä hoidossa. Ja tämä pitää muistaa myös, kun kohtaa niitä vanhempia, joiden perheessä on sairastamista, tai jos vanhempi itse sattuu olemaan sit vielä semmoinen ihminen, jolla on omasta takaa sitä masennusriskiä, niin tavallaan se mielihyvä ja rentoutuminen, ja siinä on vähän ikään kuin kaikki keinot sallittuja, että delfiinit ja koirat ja muut on niin kuin tutkimatonta maaperää, eli tässä on paljon varmaan vielä kehitettävää. Mä lopetan tähän. Kiitos.